miettii, mis on kossuunen, kadonnut on minne lie, hässä onko mieron tie. Kaksi pikku possua, tenoreita molemmat, häntänsä he korottaa, jumassa nyt odottaa. Kolme pikku possua, tekareit jokikinen, halaja taas kossua, ongelma on hikinen. Tervetuloa, hyvät naiset ja herrat, seuraamaan, kuinka viidestä possusta kasvoi viisi kisälliä ja mitä siinä matkan varrella sitten tapahtui. Teillä on edessänne sekä illan lauluohjelmisto että myös protokolla, jossa on määritelty tämän illan puitteet noin tarkemmin. Mainittakoon, että olemme saaneet asioista tavallisesti hyvin perilaisista lähteistä kuulla, että viimeiseen sessioon, joka on nimeltään jatkot, sinne päästetään ihmisiä sisään suosin osoitusaktiivisuuden perusteella. Oikein. Me olemme olleet monilla keikoilla, vaikkakin tämä on vain yksi niistä, niin jottei tänä iltana tapahtuisi niin kuin useimmiten, kun me olemme paikalla, eli jo illan alkupuolesta alkaa mennä olo täysin hulinaksi, niin me olemme päättäneet tänään varmistaa, että riemu ei pääse repeämään kattoon saakka aivan heti. Näin ollen kunkin lauluosaston edellä meillä on täällä kutsuttuna tunnettu tai tuntematon spiikkeri, joka luo ensiksi tyhjentävän katsauksen tähän aiheeseen ja myöskin pitää osaltaan sitä järjestystä yllä. Hummeripojat, asento! Herra kenraali, hummeripojat valmiina kuulemaan, onko kulttuuri karannut kehdostaan? Lepo. Lepoa kyllä vielä. Minä komentin. Lämpimät onnittelut hummeripojille. Hyvät naiset ja herrat. Simo Penttilä kirjoissa ja Simo Penttilän kirjoittamissa kirjoissa esiintyy tämmöinen tunnettu hahmo, herra ja ylhäisyys. Kenraali luutnantti T.J. Heikkilä. Ja eräässä tilaisuudessa hän on sanonut, että heti kun kuulen sanan kulttuuri, poistan pistoleistani varmistuksen. Arvoisa yleisö, seuraa juhlallinen alkusoitto Giacchino Rossinin oopperasta Sevillian parturi. Orkesteria saapuu johtamaan kapellimestari professori Jorma Panu.
Lapsuuden kodissa oli kulttuuri kovassa huudossa, mutta jo varhain alkoi pienen pojan mieltä myöskin kiehtoa tekniikka. Niinpä ei ihme, että pianon soittoharjoittelu saikin kyydikseen tällaisen teknismekaanisen koneen. Teknismekaaninen kone. Jonka avulla kaikki harjoittelu sitten sujuikin paremmin. Ainoaksi ihmettelyn aiheeksi jäi, että mitenkä seuraavassa kuultavastakin kappaleesta parhaiten selviää kahdella kädellä. Se on näet nelikätinen sovitus. Pam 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 p
Arvoisa yleisö, esitämme Duke Ellingtonin Creole Love Callin, rakkauden kutsu, tällä kertaa 4 pasunalle ja 1 torpelle. Sha-la-la-la, sha-la-la-la, la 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 la
Ja assistentti tuli antamaan tehtävää. Hänellä oli tällainen barometri kainalossaan ja sanoi, että nyt pojat, nyt teidän tehtävänne on mitata tämän korkeakoulun päärakennuksen korkeus, mikä se on. Tässä juttelikin. Barometri oli siellä mäskänä ja Jukka ajatteli, että nyt tämän ryhmätyö menee täysin pilalle, vaikka onkin henkilökohtainen työ. Ja niinpä hän kipitti sisään kamalaa vauhtia, meni ylivahtimestarin puheelle ja kysyi, että kuule hei, se olipa säkkiä, kuinka korkea tämä rakennus on? Vastaus oli 23 metriä ja ryhmätyö hyväksytti. No niin, tällä lailla tämä viisikkomme varttui Jesse ja Viisaudessa, Teknisen korkeakoulun Hellässä Suomessa. Minä toivotan heille lisää viisautta. Eriskummalliset ilmiöt ovat kautta historian innoittaneet suuria säveltäjämestareita toinen toistaan yltiöpäisempiin suorituksiin. Siitä huolimatta myös pummeripojat poimivat toisinaan laulujensa aiheita arkielämän ulkopuolisista asioista. Seuraava tarina syntyi taannoin erään nuoren nimeltä mainitsemattoman huksipojan jäädessä kerran matematiikan luennolle takariviin nukahtaen sinne. Ja oikeastaan tämä laulu syntyi, kun hän heräsi vaimeaan tarinaan. Yli opistolla päättynyt on luento viimeinen. Proffa matikan käy kohti kapakkaa. Oli luento salin tyhjän aukeilijan naristeen. Vanha mies ja rätti työnsä aloittaa. Taulu kesken jääneet yhtälöt taas kerran valjastaa. Samoin into himon vanhan siivojaan. Ämpäristä lasku tikkuun luisen kouran kolakkaan. Tuon summan sievemmäksi. Tiedän miehet jo lapsena vei, miksi näin sitä tiedetä ei. Juuri harjan alueen aarilloin kävi nukkumaan sata lastassa laskettu on. Rahat kouluihin riittäneet ei, silti kohtalo tammulle vei. Päässä lasku humalan syntymästä tanakan. Saanuton mies hiljainen, piilomatemaatikko Manninen. Nakkikioskilla kerran petti mummon laskupää. Litra hintaa ketsupille potti hän. Jonon hännillä taas lasku. Yössä välkähtää. 6:47. Monet ongelmat ne vaatii hoksaamisen taitoa. Myöntää vanne, tähän vaikemustakin. 5 lehmää sulle antaa, kuinka paljon maitoa. Jos saadaan 6 litraa kustakin. Tiedän miehen jo lapsena vein. Miksi näin sitä tiedetä ei? Juuri harjan alle naadilloin kävi nukkumaan. Sata lastasta laskettuaan. Rahat kouluihin riittäneet ei. Silti kohdalla taulumme vein. Päässä lasku humalan syntymästä tanakan. Saanut on mies mielenjoilu. Viilommat
matemaatikko Manninen. Piilomatemaatikko Manninen. Piilomatemaatikko Manninen. Kävi meidän puksipojallemme, ja kun hän herättyään vielä tarkemmin katsahti taululle, hän havaitsi, että hän oli joutunut kreikkalaisten aakkosten mystiseen maailmaan ja täysin käsittämättömältä tuntuvien ongelmien pariin. Kuinka nimittäin erottaa näiden kolme alalajia? Rho, sigma, delta ryhmä, matomerkit ja muut. Puksipoikamme ei auttanut mikään muu kuin raahautua ulos päärakennuksesta ja lähteä etsiskelemään jostakin jotakin neuvoa antavaa. Tällä matkalla hän päättyi Otaniemen ostoskeskukseen, jossa hän karvaan kokemuksen myötä totesi saman kuin taannoinen kulttuuriministeri ja kansanedustaja Marjatta Väänänen. Ykkös- ja kolmosoluiden tuotemerkit tulisi paremmin erottaa toisistaan. Leikin saivaa, luo,
korkaat sen, joku jälleen lentää saa. Kohti piilossansa sua odottaa. Jos löydät sen ja korkaat sen, joku jälleen lentää saa. Ulkomaan ekskursiolla tuolla itäisellä Saksanmaalla kävi sillä tavalla, että suorastaan meiltä vietiin maa jalkojen alta. Siitä emme olleet niinkään huolissamme, mutta siitä kyllä, että jo vuosikymmeniä kaikissa urheilukilpailuissa vallalla ollut hittibiisi putosi yllättäen listoilta ja uhkasi jäädä sinne lähes kokonaan. No, me päätimme yrittää nostaa sitä takaisin sen arvolle sopivaan paikkaan. Teimme siihen vähän sanoja lisää ja tämmöinen siitä nyt sitten tuli. Maa taas täyttyy saa Jokaiseen kunnon tehkarielämään kuuluu ainakin yksi ulkomaan pitkä ekskursio. Pitkä joko matkansa taikka kestoaikansa puolesta. Seuraavaksi raportoimme yhdestä tällaisesta ulkomaan pitkästä ekskursta, joka suuntautui Mustaan Afrikkaan Gambian luoteisosaan. Siellä tapasimme sellaisen bantuneekeri heimon, jossa oli muun muassa tämän näköisiä rytmiryhmään kuuluvia ihmisiä ja tämän näköisiä kertojia ja sitten tämmöinen rakkaustarina. Purum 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 oi kantarella, blum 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 blum. Sun katsees ylipäin, sun lentäs kuntaan. Oi kantarella, tule vuosiloksi mun pam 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 pam. Mua et hän hylkäsä lakritsi, missi sun ihanaiset silmät ne hurtuu. Myös kantarella hän tahtoi huvitella ja hiljaa hän viitti ulos kuutamoon. Kiinnitti renkaan, tänään tehoon. Vuotti ja lemmen ores vuotti hän itsensä mätähälle istumaan. Sit otti panjon, rupes laulamaan. Oi kantarella, kai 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 kai. Sun ja polttava kaipu jo pian heidät yhdistää vietelän mies, kun jäs varsi jimpyy, taleravan myös. Niin tavan ja halvan he vuokras myös sautan sen kovempani suojaksi helemmelle. Sieltä lila öisin, pois hän pilleen, hoi kantarella. Sun katsees hyödyttää, sun lämpöstyydyttää.
niin relatoisin, kun rupes mieltymään. Ens vajamme räsättisin kokonansa jättiä, himmelityksin käpy harhaille chilipullon kanssa. Näin laulelleen. Näillä ekskursioilla saattaa suomi-teekkaripoika joutua kaikenlaisiin kommelluksiin. Mutta ei hätää. Valtiomme on varustanut lähes jokaisen maailman maan omalla virallisella edustajallaan, joka kyllä pitää huolen omistaan. Rajansa kuitenkin kaikellakin kohdalluksella, nimittäin eivät nämä edustajatkaan sentään aivan mihin tahansa ryhdy. Kun Suomen kansalainen on ulkomailla pidätetty, vangittu tai häntä syytetään rikoksesta, paikalla oleva edustustomme antaa tarvittavaa apua. Yleisenä periaatteena on, ettei edustuston tehtävänä ole saada Suomen kansalaista vapautetuksi rangaistuksesta. Tämän ulkomailla tekemistä rikoksista. Edustusto kuin palvo, ettei syypensä oleva suomalainen. Edustusto, edustusto, eikä joutuisi valvoo maan tavojen takia lisävaikeuksiin. Edustusto valvoo kuitenkin, ettei syytteensä oleva suomalainen saa kohtuuttomia rangaistuksia, eikä joutuisi maan tapojen takia lisävaikeuksiin. Edustusto avustaa tarvittaessa myös polttohautaukseen ja ruumiin Suomeen toimittamiseen liittyvissä käytännön järjestelyissä. Yleisenä periaatteena on, ettei edustuston tehtävänä ole saada Suomen kansalaista vapautetuksi rangaistuksesta. Tämän ulkomailla tekemistä rikoksista. Hyvät ystävät, jos luulette, että minä virrestä viis veisaan, niin te erehdytte kyllä. Minä en veisaa mitään, siitä yksinkertaisesta syystä, että minulla ei ole ääntä, lauluääntä. 4 vuosikymmentä olen epätuovimmalla yrittänyt päästä näiden teekkareiden laulullisiin ja soitonollisiin porukoihin mukaan, mutta ainoa vakaasti, mitä minä olen toiseksi saanut, on paussisolisti. Paussisolistin tehtävä on aivan hiljaa, sinun mun orkesteri ei soita tai kuorot eivät laulua. Tätä minä olen yrittänyt 4 vuosikymmentä sitten ansiokkaasti hoitaa, en tiedä miten olen onnistunut. Kuitenkin minulle on nyt annettu yksi virallinen tehtävä, ja tämä on juhlatoimikunnan ehdotus avauspuheenvuoroksi kolmanteen lauluryhmään Tiedonjanossa. Seuraava lauluryhmä on Tiedonjanossa.
myönnetty vaan. Tiede, järjestelmällinen ja yhtenäinen yleispätevien ja varmojen tietojen kokonaisuus ja suunnitelmallinen toiminta sellaisen saavuttamiseksi. Kohta kaksi, tieto, edellisen osa kokonaisuus, jonka olemassaoloa usein tiedustellaan. Ja kolmanneksi, jano. Kaikille nestemäistä ravintoa nauttiville luontokappaleille ominainen fysiologis-emotionaalinen ilmiö. Olotila, jossa kieli ja kurkunpää ja koko nielu tuntevat tilapäisen kuivuuden aiheuttamaa epämiellyttävää puutetta. Ryhdymme poistamaan näitä ilmiöitä. Kuinka ollakaan, tekniikan kehdosta vähitellen irtauduttuaan, dekkarikvartetti Hummeripojat alkoi osoittaa lähes hämmästyttävää kiinnostuksen laajentumista yhä uusille tieteen ja tietämyksen aloille. Ja jonkin ajan kuluttua selvisi, että erityisesti luonto tuntui olevan Hummeripoikien sydäntä lähellä. Tästä kielivät muun muassa monet luontoaiheiset laulut. Lauluja on tehty ainakin pöllöistä, sienten poimimisesta ja ohran tuotannosta. Ja tässä seuraavassa laulussa, jonka olemme ottaneet edustajaksi luontoaiheisista lauluista, liikumme lähinnä aihepiirissä kukka ja mehiläinen. Ja vaillamme tässä kirjaimellisesti tiedon janossa. Rakkaat veljet vakkuuksessa laulu laulataan, vaivassansa kukkaisessa kutsuu viinamaan. Pieni mettiäinen maassa tiedon janoamme haluamme nyt kysyä, onko laulukulttuuri rapistumassa? Aiomme vastata tähän kysymykseen olemalla nyt ensimmäistä kertaa historian aikana rappia kyydissä. Tämä laulu on hyvin kantaa ottava ja poikkeaa siinäkin mielessä edukseen Hummeripoikien tavanomaisesta ohjelmistosta. Luoko rapin ruonto enää outoa taikaansa? Vain pieni kansanlaulu, ja säveltä ei ole ollenkaan. Vain pieni kansanlaulu, ei säveltä ollenkaan. Hei! Mintun ja ruusun, jota Tuulonen kantaa tullessaan. Vain tuoksua mintun ja ruusun, tuo Tuulonen tullessaan. Miljoona, miljoona, miljoona ruusua. Tuoksua, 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 tuoksua. Vain autiuslehti puissa ja sininen rakkauden pyytimaa. Vain autiuslehti puissa ja sininen pyytimaa. Kansanlaulu ja säveltä ei ole vieläkään. Keskikokoinen kansanlaulu, ei säveltä vieläkään. Huono
tuolta näyttää, uhkaako tuho? Ei anneta periksi, nyt alkaa uho. Älä sinä huoli, Heikki Kiisi, tää on hummeripoikien Greenpeace! Vain tuoksua rettun ruusun, mitä Tuulonen kantaa tullessaan. Vain tuoksua rettun ruusun, tuo Tuulonen tullessaan. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Hei kaalisoppaa, kaalisoppaa, kaalisoppaa vaan. Vain oksia lehtipuissa ja rosvottu riutunut kryytimaa. Vain oksia lehtipuissa ja riutunut kryytimaa. Metsässä ei liikahda lehtiä, on kuin luoto kuollut jo pois. Vai suuri ja mahtava kansanlaulu, ei sanoja, ei säveltä, ei sitä eikä tätä. Vai suuri ja mahtava kansanlaulu, tuli sitä taikka tätä. Älä vetämättä jätä, ei tarjalla kunnailla lehti puu, eikä Puolassa kasva mikään muu. Vain jätteitä mintun ja ruusun, jota Tuulonen kantaa tullessaan. Vain jätteitä mintun ja ruusun, tuo Tuulonen tullessaan. Hämä, hämä, häkki, kiipes langalle, tuli happosade rankka, se hämä, häkin rei. Se ei ole kyllä mikään leikin asia, kun saatteet kyrsi on meidänkin pasia. Siis jokainen hemmonen aseteen ottaa, et luontoon satsaa, mut sitä ei sottaa. Näyttää, uhkaako tuho, ei anneta peris, nyt alkaa uho. Älä sinä huoli, Heikit, niin sitä on hummeripoikien Greenpeace. Ymmärretään. Hyvät ystävät, ikimuistoisimpia hetkiä niin ihmis- kuin äyriäiselämässäkin ovat erilaisten nautintoelämysten ensikokemukset. Kerromme teille nyt ikimuistoisen episodin. Pasi Himanen, hän sanoi, eikös hiukan otenta, Laurin saunatalja, voimme varmaan tuhota. Avaa sinä, Jukka Vaari. Osaankohan varmaan en? Minä osaan, osaan ihan paisan. Minä istun sitten tähän, brändi siirry siitä vähän. Pasi Himanen, hän istuu joko siihen taikka tähän. Sitten tarttuivat he pulloon, joka alkoi avata. Pasi Himanen jo kuusi, minä haluun dokata. Heti alkoi kiivastatti sekä kurkun kostutus. Janon sammumaan saa varmaan aidon maltaan kosketus. Kuului klung klung, siellä kuului klung klung. Täällä kuului klung klung klung, sekä siellä että täällä. Pasi Himanen jo hikoi kivasti se hetkottaa. Jukka Paasi, lopetetään multa hampaatimuttaa. Hiljaa siellä, että tässä lahtaa saa. Pari millilitroa voisin vielä kurkunturistaa. Kuului burpröy, siellä kuului burpröy. Täällä kuului burpurpröy, sekä siellä että täällä. Pullo tyhjeni, ei mikään ole koskaan ikuista. Ränni sanoi, metkä juttu ollaan tosi aikuista. Sitten alkoi luomet painaa, paavet hiljon nokkua. Ilta korahti kuin painaa, muotin pasmessa. Jukka Vaari oli siellä, sekä Ränni oli täällä. Pasi Himanen, hän oli sekä siellä että täällä. Lauri, tuoli nosti vastaan, jota melton hommelin. Kaikki pisti suuren reppon, lähti viemään kotiin. Pullon otti kainalansa, vielä uusi ostetaan.
kuitenkin olemaan niin menevällä tää. Tätä lähes loppumatonta ja pohjatonta tiedonjanoa on tyydytetty myöskin tutustumalla sähköoppiin. Sähköopista on tullut meille hyvin, hyvin rakas ja harras opiskelun aihe, kuten näkyy naamoistakin täällä. Ja sähköoppiinhan kuuluu elimellisesti laboratoriotyöt. Niinpä eräitä Hummerin poikia onkin tavattu opiskeluaikanaan hyvin usein hankkimassa empiiristä kokemusta eräistä ilmiöistä, kuten seuraavassa saamme kohta kuulla. Valonkäyttöhän nimittäin on erittäin tärkeä asia tässä yhteiskunnassa. Silloin kun sitä ei käytetä, niin voimautukset tippuvat pois päältä, sitten kun sitä käytetään, niin taas sitä pitää käynnistää. Eli näinkin voi väärin käyttää sähköä. ...26.7.1968 annetun alkoholilain 47. pykälä pitää sisällään seuraavassa kuultavan karun totuuden. Anniskelu ajan päättyminen on asiakkaalle ilmoitettava niin sanotulla valomerkillä tahi mulla sopivalla tavalla. Valomerkin jälkeen saadaan asiakkaalle tarjolla se alkoholijuoma-annos, joka on ennen anniskeluajan päättymistä tilattu ja otettu alkoholikassasta. Valomerkin jälkeen saadaan asiakkaalle tarjolla se alkoholijuoma-annos, joka on ennen anniskeluajan päättymistä tilattu ja otettu alkoholikassasta. Väkeviä juomia ja viinejä pulloittain tarjoltaessa on. Pulloissa jäljellä olevat alkoholijuomat palautettava. Kuitenkin välittömästi valomerkin antamisen jälkeen saadaan asiakkaalle kaataa perusannos täyteen. Hei! Valomerkin jälkeen saadaan asiakkaalle tarjolla se alkoholijuoma-annos, joka on ennen anniskeluajan päättymistä tilattu ja otettu alkoholikassasta. Väliaika, jonka aikana tartar tarjoillaan. Kotitalousalalla ja 68, eli tuossa 60-luvun lopulla, niin tein Otaniemessä asuvien miespuolisten teekkarien ruokailutottumuksista tutkimuksen. 34% vastasi, siis nämä olivat oman tunnon kysymyksiä, 20-40 pulloon kuukaudessa vain, siis näin vähän. Ja yli 100 hetkinen, tämä on tämä neljäs lauluryhmä Lemmenjoella. Ja siinä on sitten tämä ehdotus, että Jumala loi miehen. Sitten hän astui askeleen taaksepäin, katsahti luomustaan ja tuumi, pystyn kyllä parempaankin. Ja niin, hyvät ihmiset, Lemmenjoella. Ennen kuin sinne päästään, niin pitää hankkia partneri. Ja tämä on nyt sitten semmoinen suomalaiskansallinen kuvaus siitä, miten se partnerin haku oikein tapahtuu ja millaisella menestyksellä. On keskikesän ilta, mä lähden iltamiin, ja Mustialan silta mä yksin astelin. Mä kyyteli vuodelle kiipeän, siellä vanhan pian nään. Kirkkaan
Hei, kuulkaas hyvä neiti, mä tunnen teitin. Lähdettekö te tanssimaan? Me on tullut tehen ikkeen, eikä mua mikänsä kanssani mä saamaan. No siitä en ollut mä moksiskaan, vaikka toiset nauroivat. Ei tänne ole tultu suremaan, on Ronkomäen iltamaan. Mä kuulen tangon tahriin ja jätän pohvetin. Ja voimalla mamman sahrin mä jälleen yritin. Mä kampaan hiukseen taaksepäin ja oion kravatin. Ja pokkaan sitten tyttärelle sen rikkaan pehtoriin. Hei, kuulkaa hyvä neiti, mä tunnen teiti. Lähdette tanssimaan. Hei, pelkät sanat riitä, se liippuu mehen siitä monta kertaa. No siitä en ollut mä moksiskaan, vaikka toiset nauroivat. Ei tänne ole tultu suremaan, on Runkomäen iltamaan. Mä sitten huomaan erään, niin kauniin ihanaan, ja rohkeutta kerään, kun luokseen suunnistan. Mä vähän aikaa mietin, jos mä vielä uskaltaisin, ja Runkomäen iltamista oman naisen saisin. Hei, kuulkaas hyvä neiti, mä tunnen teitin. Lähdettekö te tanssimaan? Te ootte liian pieniä, haisette kuin sienit. Ei tule tupaankaan. No siitä en ollut mä moksiskaan, vaikka toiset nauroivat. Ei tänne ole tultu suremaan, on Runkomäen iltamaan. Kuinka ollakaan, tässä vaiheessa kummeripoika muistaa vanhan kansan viisauden. Neljäs kerta se toden sanoo. Ja kolmet pakit saatuaan hän kokemuksesta oppi, että jotakin tarttisi tehdä. Kenties vika oli hivenen rahvaanomaisessa tyylissä tai rahvaanomaisessa olemuksessa, mutta avot, muutetaanpa kieli toiselle kotimaiselle. Ja tällä kertaa myöskin ollaan kohteen valinnassa erityisen tarkkoina. Kukapa tietää, tästä saattaa päätyä vaikka naimisiin. Närjaksen varmaan rapoeen, ynnärimmässä muokseen. Eftär neit järtallen vaan, eftär neit tyymin. Amen.
ajattelimme nimittäin Jukan kanssa kertoa tässä teille tarinan tuolta Väli-Amerikasta, Meksikon kuuman taivaan alta. Toki muillakin hummeripojilla on tässä pieni, mutta sitäkin vähäpätöisempi osa. Kaksi herraa tuolla laidassa esittävät hyvin tyypillisiä, paikallisia, kitukasvuisia kaktuksia. Keskellä olevasta herrasta voisi vaikka lainata Meksikon pikajunan sanoja: kuu kuin juusto Sierra Madren takaa möllyn. Kohtalo kerran mun Meksikon juon. Siel kohtasin maidon sulaisen kuin itse aamuun. Tekila ei maistu, en nukkua vaan. Kohtalo kerran mun Meksikon juon. Niin kuvan kaulit oli silmänsä tuntunut. Että työnteko on luovuttelevan kansanluokan kirous. Ja tämä on tässä lamaan painiskelemassa Suomessa, niin varmaan jokaisella meillä hyvin läheinen ajatus. Laulaa kuitenkin saa, ja nämä kummeripojat siitä täällä tänään laulattavat, ja kuulemma se on ihan valtiopäivillä päätetty, että jätkäpoikakin saa laulaa. Kun tämä alkaa lähestyä viimeistä osaa, niin kuin ne tulisi nyt tuolta, niin mä ajattelin meidän vieraiden puolesta niin kuin pienen lahjan tälle 5-vuotiaille antaa. Eli tämä on semmoinen ehdottoman välttämätön työkalu, joka nämä tämmöiset hummeripojat tarvitsevat. Tämä on ottaa vastaan jo. Tämä on kato tällainen aparaatti, kun te otatte sen koskispullon kotoa, kun te lähdette tänne retkelle ja kesken töiden, eli lauluhan ei sovi ryypätä, mutta sitten se pysyy kylmänä, kun on tämmöinen termospussi. Tämä on semmoinen ehdottoman välttämätön pussi, tässä pysyy kylmänä kaikki asiat, ja täällä se on ihan kylmänä tämä. Kun konsertti päättyy, niin te voitte sitten tästä ottaa ja muistaa, että... Konsertti päättyy juuri. Meidän kaikkien puolesta kiitoksia. Tämä on tämmöinen tyhjä pussi. Niin, kun nuori insinööri aloittaa työelämässä, niin hänellä on tietysti tämmöinen nousujohtajien ura ja palkkaputki tiedossa ja mielessä. Karu totuus saattaa paljastua silloin, kun sen onkin niin, kun joutuu huomaamaan, että se on jonkun toisen putki, joka, tai käyrä, joka saattaakin jo nousta, eikä niinkään oma käyrä. No siihen täytyy tottua näin elävässä elämässä, työelämässä, ja katsotaan, miten me sitä osaamme tässä kuvata.
esitystekniikasta mainittakoon, että siinä vaiheessa, kun te siellä yleisön joukossa aprikoitte, että yltääkö tämä meidän tenorisolistimme sinne korkean aahan, niin minä olen jo laulunut terssiä korkeammalta. On ihanaa, kun palkkakäyrä nousee ja jälkeen laman tän taas teitä riittää. Taas tekijänsä pienäin laulain kiittää. On ihanaa, kun palkkakäyrä jokaisen tekisi mieli saada. Laulammekin sen tähden sen nimisen laulu, joka kertoo kulutusjuhlasta. Siis miten meidän hirveästi tekisi mieli saada kaiken näköisiä tavaroita. Tässä laulussa ne saadaan erästä fiktiivisestä firmasta, jolla ei siis ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Pieni telkkaani, huap, tekis mieli saada. Kifi telkkaani, huap, Philipsiltä saada. Sen ottaisin kernaasti pyllyyni. Ja entisen työntää voimme roskiksi. Pieni telkkaani, huap, tekis mieli saada. Huak, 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 huak. Pieni video, huap, tekis mieli saada. Mikan video, huap, Philipsiltä saada. Sillä katselemme kernaasti leppaamme. Ja entisen työntää voimme roskikse. Pieni video, huap, tekis mieli saada. Huak, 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 huak. Pieni kelloradio, huap, tekis mieli saada. Uusi kelloradio, huap, Philipsiltä saada. Sen piipityksen kernaasti heräämme. Ja vanhan vekkarin työntää voimme roskikse. Pieni kelloradio, huap, tekis mieli saada. Huak, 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 huak. Pieni viliseivi, huap, tekis mieli saada. Uusi viliseivi, huap, Philipsiltä saada. Sen ottaisin kernaasti reppuuni. Ja entisen työntää voimme roskikse.
pieni viliseivi, vah, tekis mieli saada, vah, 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 vah. Pieni vedenkeitin, vah, tekis mieli saada, uusi vedenkeitin, vah, Philipsiltä saada, se vaikutuksen tekee Puolan Janukseen. Ja entisen työntä voimaa roskikseen. Pieni vedenkeitin, vah, tekis mieli saada, vah, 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 vah. Telkka hajosi, räks, nyt on mulla hoppu. Telkka hajosi, räks, takuaika loppu. Nyt hukutan mä murheeni koskikseen. Ja Philips haraluokin työntää voimaa. Telkka hajosi, räks. Siinä sitten kulutusjuhlan pyörteessä kävi. Ja kuinka ollakaan silloin, kun olo rupeaa tuntumaan hyvin monimutkaiselta, rupeaa kaipaamaan taas niitä yksinkertaisia asioita. Ja mieli vetää kaiken alkulähteille. Aikaan, jolloin skop oli vielä voimissaan, jolloin peruskorko oli vielä kunniassa, jolloin tietokoneen ohjelmistot eivät vielä olleet korvanneet laskutikkua, harppia, sapluunaa. Kaiken kaikkiaan aikaan, jolloin kaikki tuntui olevan niin selkeää ja yksinkertaista. Tässä seuraavassa laulussa me kuvailemme nyt paluuta alkulähteille. Me olemme uskoaksemme riittävällä pieteetillä mukailleet Juha Vatvainion tekstitystyötä. Olkoon tämä samalla pieni kunnianosoitus hänelle. Kun mä jälleen laivalella taas laivun.
ulkonäkö pettää, on joku viisas joskus sanonut kaikkien itsetunto-ongelmien kanssa painiskelevien myynti-insinöörien lohduksi. Eipä silti mekin käytämme tätä mainiota ilmaisua aina silloin tällä selityksenä. Mutta Suomessa on eräs ammattikunta, joka työkseen kiinnittelee huomiota ihmisten ulkonäköihin. Ja seuraavassa laulussa me nyt sitten kerromme teille tästä ammattikunnasta. Laulussa on 18 mittainen huukaosuus, jonka aikana käy ilmi, että toisinaan oikeaoppinen pukeutuminen on jopa elintärkeä. Kaljapullotorkki taskussa kiesi mappaa, taskussa kiesi pantieri pomu, terstusta kiesi lentävä huliukko. Kaljukon alla nurmea liitti mappaa, nurmea liitti pantieri, mutta kinkänsä kiitti lentävä huliukko. Ämmänen nauroivat, kun on komees, tytötkin kirskuvat, turmi on keitaa. Että kummeripojat ovat tänä iltana laulaneet meille vakavista asioista. Korjaan, myös vakavista asioista. He ovat laulaneet meille luonnosta, sen säilymisestä, työstä ja lamaankin on viitattu. Mutta samalla kummeripojat ovat osoittaneet tänä iltana meille, miten musiikilla on mahtava voima juuri surun karkoittamisessa. Martin Luther on sanonut, että musica diabolum fugat. Musiikki karkoittaa surun, murheen ja kaiken pahan. Vapaasti suomennettuna. Samalla hummeripojat ovat osoittaneet sen, miten elämässä tarvitaan myös iloa ja juhlaa, että voimme sitten tarttua jälleen arkisiin töihin ja edessä olevien tehtävien ja vaikeuksien voittamiseen. Musiikilla on mahtava voima, tai lainatakseni runoilijan sanoja, viisi kisälliä kulki tietä pitkin laulaen, oli nuotti uusi, mutta laulun sävy entinen. Se kertoi, että kaiken muun vie mahti kuoleman,
mutta ikuisesti täällä elää sielu laulajan. No niin, tähän on siis tultu. 5 vuotta, 5 se veisaa, 5 siitä. Näin ollaan kehitytty 5 possusta, pienestä possusta, 5 kisälliin. Ja nyt vaan jäädään sitten katsomaan, että mitä tapahtuu 5 seuraavan vuoden aikana. Halja, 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 halja. 5 kisälliä kulki tietä pitkin laulaen. Halja, halja, halja. Oli nuotti 6, mutta laulun sävy entinen. Halja, halja, halja. Oi jos mä kaikki Suomen järvet kuuksi muka pois, niin kisällillä ihmeellinen on siis silloin ois. Haljaa, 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 ihmeellinen on niin silloin ois. Vanha kehno ilmestyikin silloin heille haastamaan. Haljaa, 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 heille haastamaan. Toiveen ei jos täytän mitä palkaks teiltä minä. Voin muuttaa miksi vain mä järven veden malkeen. Jos sieronne saan ottaa sitten jälkeen kuolemaan. Halikaa, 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 halikaa. Voin tän sieron jälkeen kuolemaan. Kisällimme heti teki reilun sopimuksen tään. Haljaa, haljaa, haljaa. Mutta miksi muutettaisiin vesi käyki miettimään. Haljaa, haljaa, haljaa. Miettimään. Sen yksi taksoi konjakiksi toisaan haljaaks. Ja kolmas katsoi olut mehun kaikkein parhaimmaks. Haljaa, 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 haljaa. Katsoi olut mehun parhaimmaks. Tekin vihdoin varan valintaan. Valintaan, valintaan, jäi varan valintaan. Pamolaiselle hän sanoi, mistä hihat keivumaan. Valintaan, valintaan, mistä hihat keivumaan. Ja muuta vesi järviemme vedeks nuoruuden. Niin että kuolemattomuus on palkka juonien. Valintaan, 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 kuolemattomuus on juonien. Kehno suutui, mutta teki kuten käskettiin. Haljaa, haljaa, haljaa. Sitten lähti vihapäissä koti, no sinne niin. Haljaa, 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 sinne niin. Mut kisällisne ilomielin järven vettä joi. Se kuolemattomuuden heille jokaiselle soi. Kuolemattomuuden heille soi. 5 kisälliä kulki tietä pitkin laulaen. Haljaa, haljaa, haljaa. 6 oli nuotti, mutta laulun sävy entinen. Haljaa, haljaa, haljaa. Se kertoi, että kaiken muun vie mahti kuolemaan. Mut ikuisesti täällä elää sielu laulajan. Ikuisuuden sielu laulajan.
naiset ja herrat, stuntman, eli sijaisnäyttelijä, erityisesti vaarallisissa ja vaativissa tehtävissä. No, tässä vaiheessa iltaa tunnustettava se, että näin mainion esiintymisjoukon, kun Hummeripoikienkin takana on joukko sijaisnäyttelijöitä, eli stuntmania. Täytyy myöntää, että kun meille selvisi tämän illan ohjelmisto, meillä oli hirveä työ, koska olemme opetelleet kaikki nämä kappaleet myöskin. Jos tässä vaiheessa saisin kutsua esiin kaikki ne stuntmanit, eli suurhummereihin kuuluvat, jotka ovat näiden vuosien aikana jossain vaiheessa olleet täydentämässä tätä mainiota Hummeripoikien joukkoa. Se on mahdollistanut sen, että ainoastaan yhden kerran 5 vuoden aikana on keikkatilaukseen tarvinnut sanoa, että ei tällä kertaa käy. Saanko pyytää, hyvät suurhummerit, teitä tänne lavalle? Seuraavaksi teille esitetään kappale, jonka nimi on Laatokka. Sen on säveltänyt Oskar Merikanto. Kappaleella on vankka asema Suomen itsenäistymässä Suomessa, tai oli. Ja sanotaan, että Karjala on aina ollut lähellä Hummerien sydäntä. Lähinnä se johtuu siitä, että pojat ovat tienneet, että sitä ei saataisi koskaan, se ei tulisi koskaan takaisin. Ajat ovat muuttuneet ja aatokset niiden mukana. Tästä hyvänä esimerkkinä voin kertoa, että eräs pappisihminen tuli päivänä muutamana vastaan ja kertoi, että kun hän meni väsyneen päivän jälkeen kotiin, niin vaimo kysyi, että mikäs nyt noin väsyttää. Ja selitys oli se, että tänään oli kiire päivä, 3 tavallista hautausta, 2 polttohautausta ja 1 kompostointi. Mitä kompostointi, mitä se tarkoittaa? No, kuoleehan ne vihreätkin. Tämän pidemmittä puheitta, jos saan pyytää, myöskin stuntman-kuorohan tarvitsee stuntmania, joten Hummeripoika, olkaa hyvä. Ja säästäjäksi kutsun diplomipianisti Erkki Korhosen, joka on ollut hyvin läheinen ystävä myöskin näissä piireissä. Ole hyvä. Ja Stuntman Singersia johtaa diplomikuorenjohtaja, diplomikurkuri, vanha norssi Seppo Murto. Ole hyvä.